tää on mun eka kausi X:ssä. Olin Honkajoki ja menin 60 luokkaa ja olin näin X:ssä yhden vuoden. Heräti Pekka ja 18 vuodesta on jäänyt X:stä eteenpäin ja 13 vuodesta ajoin tuota niin rotaksilla. Siinä on minun ajo. Aimo Niemi. Masters ei ajetaan ja tää on nyt kolmas kausi kun ajelen tässä. Martti Valto ja X30 luokka ja olen ajellut 5 vuotias lähtenä. Mun nimi on Emmanuel Salli, ajan X30 junior ja tää on eka kausi X30 luokassa. Mä oon Niklas Peräkivi ja mä ajan X30-sarjaa senioria. Ja mä oon ajanut nyt 4 vuotta X30-sarjaa. Pauli Leppä, senior 50 ja 4 vuotta ja rekordi. Kotkassa, koska joka lähdössä voitto ja finaali. Pääsin tavoitteeseen. Niitähän tuolla peräämässä ei paljon. Kauden kohta on ollut semmoset ehjät kilpailut, kun mennyt kohtuun hyvin ja päässyt maaliin. No varmaan silloin, kun ensimmäisen kerran Vantaalla sai kisa, niin se varmaan loppui. Silloin oli kiva, kun olit koko kauden talven sitten odottanut päässä ajaa ja silloin ensimmäisen kerran pääsi hullua kisa, niin se oli kiva. Mun kauden kohokohta on ehkä ollut A-finaalipaikat. Kyllä se oli varmaan Kangasalan kisassa. Päästiin sinne 5-3 sakkiin aikaa, jossa finaali taisi olla jossain 4 paikkoja. Voitto Nuuhimäen. Olen päässyt kauden tavoitteisiin, koska piti olla harkkakausi vaan, mutta nyt menee tosi hyvin. Ja... Niin. No, pikkasen olisi voinut mennä paremminkin, mutta ihan koitetaan nyt vielä viimeinen viikonloppu silleen, että kehtaa mennä kotiin. No, aika lähellä, kyllä mä oon aika kärjessä ajellut ja kiva on ollut, että mun mielestä mä oon aika hyvin tavoitteisiin päässyt. Oon päässyt ja yksi vähän isompi tavoite vielä puuttuu, mutta sitten lähdetään tavoittelemaan tässä kisassa. Ei olla vielä päästy, että se podiumi puuttuu sieltä, että siitähän sitä tähdytään. Vantaa, koska siellä on hienoja ylämäkikohtia ja hienoja kasvupohjia. Tämä Honkaja. Tosi paljon korkeussäröjä ja hyviä mutkia ja hyvää. Kyllähän se liepeillä on maukarotassa. Se on kuvaava ja... No niin, mä tykkään tästä Honkajoista. Täällä on kiva tää varikkoalue ja toi rata on kiva, nopeet mutkia ja jouheita. Ja samoin oli se Kotka, mikä oli uutta Saksassa, niin se oli kans kiva rata. Mä oon ehkä yhdessä tykännyt Kuulimäestä ja se oli semmonen kiva tekninen rata, että tykkään semmoisesta radosta. Ja se oli semmonen kiva ajettava ja siinä oli semmoista pari mutkaa. Kombinaatioista tykkäsi tosi paljon. Mun suosikko on varmaan ollut tää tai sitten Jyväskylä. Koska tää on kiva, tässä on silleen kivoja mutkia ja tää on vähän nopeammin tää sitten. Tässä on kaikenlaista koskaan. Kyllä se on varmaan Kangasala, kun se on tuttu rata ja siellä yleensä on tullut pärjättyä. Se on. Ruuhimäki ja ehkä se oma haastavuus siinä. Ei ole vielä päätetty, missä luokassa ajetaan, mutta se on vielä ihan avoimessa. Eikä hänet tasan maita, että pääsee näin.
eiköhän tässä samassa Mastersissa jatketa. Ainakin tätä IMX-30-kulussa ja sillä on sen parissa. Joko S-30 juniorissa tai seniorissa? Se on vielä vähän auki, mutta todennäköisesti X-30 senioria.